Anttemäkinen. Ja Sokkonen maali ja tekee, että on erinomainen. Ei pääse Big Sammy runnomaan kiekkoa sisään. Reilut 6 minuuttia pelattuna, sen jälkeen tulee Taavi Tialan taklaus. Siinä mitään, peli jatkuu, näin lähtee Sami Salminen oikealta, tämä 3-1, tämä tulee kuitenkin aika lähellä maalia, löplättyähän sinne takatolpille, haetaan se kohdilleensa osu. Matias Lehtonen. Lehtonen yhä. Levo lähtee kaupumaan, Raisin pelaa, ai kun on lähellä, en tiedä osuuko se tolppaa vai mistä se pois pomppii, mutta Harald selvittää tilanteen, se oli loistavasti ohjattu kiekko Lassi Kokkalalta. En nähnyt mihin se siinä osuu, mutta lähellä on, ettei kiekkoa ensimmäisen kerran uunista oltaisi käyty kaivamassa. Loistava on. Ei kyllä se Harald ottaa tuolla pärlellänsä kiekon ilmasta kiinni. Se on loistava torjunta. Kiekko pysyy alueella, siitä tulee aika vaarallinen kiinni! Ei mene, vai meneekö? Ei mene! Harald selvittää tilanteen ja aika kovaa sinne pääsee turkulaiset uitamaan. Harald kurottaa kiekon eteensä, se on pelissä ja Sakari Suominen on sitä mieltä, että hän ei tuota poikki miehellä. Lahtinen ruoppaa vahvasti. Harald saa näköjään jotain kilpikättäänkin sinne kiekon päälle. No kyllä se kiekko on koko ajan pelissä. Harald ei saa sitä liimattua tuosta kroppansa edestä. Tää tuto maalia antaa hyvän syötön siihen keskustaan! Pojanoksa tulee ja selvittää tämän tilanteen. Siinä oli Koivistolla kyllä tilanne, mistä olisi voinut ja mistä olisi pitänyt lyödä tämä peli nollaan yhteen. Joten kiekko pysyy tuutolla sisällä. Lassi Kokkala pelaa päädy kautta ja sitten on Juusela hakemässä siitä etu tolpaa ratkaisua. Ja vielä siirtokiekko maalin eteenä. Joonas Harald sukeltaa tilanteeseen, pelastaa tämän ja 0-0 pysyy taululla. Puhdanpää. Leinonen, Lauri Huudanpää. Se on hyvin pelattu tilanne, hyvä on myös Pohjanoksan torjunta ja näin tuto purkaa. Se osuu Juho Mäkelään, näin Sami Salminen lähtee nostamaan. Atte Mäkinen ampuu Sami Salmiselle kiekko ja Big Sammy tappaa luottelussaan karkin verkkoon. Lassi Raitanen hakee ristipistoa, se katkeaa, kääntyy ja lopulta Sami Salminen ensimmäisessä ottelussaan tämän kauden osalta tässä pelipaidassa onnistuu saman tien maalinteossa. Se on hyvä viimeistely. Erinomaisesti Salminen malttaa kävellä sisään ja rystyltä putata kiekon tyhjään maaliin. Mäkisen laukaus, se pomppaa Raitasen blokista suoraan Sami Salmiselle ja Joonas Harald on, hän on suuntaansa lukinut. Hän ei pääse tuolta enää yhtään mihinkään, näin Big Sammy. Kuittaa kiekko hänen ohitsee ja tuto siirtyy tässä pelissä 1-0 johtoon. Juusela kääntyy eteen, Timi Lahtinen apuranteella, ei se huono veto ole. Harald leikkii taas Jeesusta tuolla maalillansa. Hänet on hyvin perinteinen kilpituikkaus, vaikka siinä nyt Lahtinen oikeasti on sinne päikään ajamassa. Tuolla Ervastille jäähy aika herkässä, sieltä äskeistäkin olisi pitänyt ehkä tulla. Siinä on paikka, Kasson ampu ei mene, nyt tulee mailan lapa suuhun sitten Lassi Kokkalalle, mutta ei siitäkään. Kasson jatkaa eteenpäin, nyt on Timi Lahtinen vauhdissa, Lassi Raitanen vastassa, aikuna on hyvä jätty, sitten on laukaus, Lassi Raitanen upeasti venyttää mailansa väliin viime hetkellä ja näin kiekko leijailee Haraldin maalin yli. Se on hyvin puolustettu tilanne Lassi Raitaselta, toki se on erinomaisesti pelattu tilanne myös tutolta. Lahtiselta hyvä syöttö selän takaa Juuselalle. Tää kaksi kyllä toisensa löytää. Joonas Larinmaa. Sitten on Dickerson vastaan. Nyt on loistava syöttö. Nyt tästä äsken ne kolla tuleva Yrsellä tilalla. Se on kaunis maali. Se on erittäin kaunis maali. On se syöttö maaginen toki, mikä sinne futistermeen linjan taakse pelataan ja en tiedä mistä, tuliko sitten noin kädet Väyryselle tuosta äskeisestä kontaktista, kun Mikke Levo hänet täysin kaksin kerran kolasi, vai en tiedä mistä se noin kädet löytää, mutta hyvillä kätöisillä hän siinä hassuttelee ja toi teräväisen syöttö, se on erittäin kaunis. Eikä tuossa, ei tuota jätä kyllä kiekkoa niin vaan pois oteta. Molemmilta puolilta tutopakit yrittävät paineen antaa, mutta ei mitään mahdollisuuksia. Janne Väyrynen suojaa vähän pelin tasoihin. Erittäin kaunin syötin tähän tarjoille. Eero Teräväinen.
tulee perille. Tässä tulee 2-2, 4-3-2, Domiin, Kokkola ampuu, se on hyvä. Hyvä kääntö takapatjaan. Joonas Larinmaa saa kiekon lapaansa, heittää vaarallisen pompun sinne maalin eteen. Pohjanoksa selvittää, torjunta numero 19. Syntyy näin. Oikealta Sami Salminen ajaa yhä, mutta maaliin asti hän ei kiekko aja, ja tuo maali lähtee pois paikoiltaan, joten tämä pitäisi tästä katkaista. Lassi Raitanen lähtee nostamaan puolestansa sitten seuraavaa RJ-paitojen rynnistystä. Nyt on tilaa Kokkolalla, hän kävelee maalin eteen ja Pohjanoksen torjunta on erinomainen. Sen jälkeen Mikkele Vokelaa siitä vielä Koiviston pois edestänsä. Nyt mennään kyllä sitä kovaa, nyt se oli Juusella läpi ajossa. Mitä Jusu tästä päättää tehdä? Päättääkö? Ei päätä. Sinne tapannut loput oikein yhtä mitään, kiekko pyörähtää sieltä kyllä takaisin peleille, mutta sitä mä en tiedä mistä. Kuka siinä maali vai minkä takia tää? Hyvin haraat sinne patiansa eteen oikaisee. Minkä takia tää peli tästä poikki vihelletään? Tuomari nostelee käsiänsä pystyyn. Tämäkin röyhkeästi! Ei saa naulattua edes kaukana ole. Huhdanpää. Oi, tulee kauniisti huhdanpää, mutta sitten on kyllä niin hävyttävä heikko tuo lokko. Ratkaisuyritys. Paluottelussa lähtee aikavälillä toista osumaa ja tekee maalin! Sami Salmiselta, se on tyylipuhdas, se on kliininen viimeistely ranteella palikoista. Ja Salminen naulaa illan toisen. Se on hyvä pilkku. Kova matala laukaus, ei mitään hajo missä Joona Saradin mailla tässä tilanteessa, mutta ei ainakaan siellä missä se pitäisi olla. Sitten Toni Leidonen. Mulla on mitään hajua monta kierrosta tässä edes ammuttu, mutta ei se mitään väliä ole. Huudanpää tulee! Nyt on hieno maali! Se on hieno tämmönen Mikko Koivun power move, millä hän... Pitkä siirto rystylle. Mulla on mitään hajua monta kierrosta tässä on rankkareita ammuttu. Seuraavaksi tulee ainakin Matias Lehtonen. Pari vuoden takana Vestiksen vuoden tulokas. Huudanpää. Päinvastainen vauhti, hyvä laukaus. Jokipojat voittaa. Käsittääkseni tämä kamppailu, jos tämä nyt sitten jo täältä elalta riittää. Huudanpää tekee pilkuista kaksi maalia. Jokipojat voittaa tämän pelin. Tosiaan täksi kaudeksi rangaistuslaukauskilpailut ovat viiden parin mittaisia, ei enää kolmen parin mittaisia, joten Jokipojat ottaa kaksi pinnaa ja kyllä tässäkin aika hävyttömän huonoja rankkareita myöskin nähti. Ja nyt ollaan taas täällä Elisa Viides Sport haastattelupisteellä täällä Jokipoikien päävalmentaja Jouni Varis. Suma hieman otteloa yhteen. Hyvä Mestis jääkiekko-ottelu. No, Mestis, hyvä ottelu. Pikkasen ehkä oltiin jäljessä. Vähän koko ajan, mutta sinniteltiin siinä ja niin puolustettiin sitkeästi ja härski oli mallissa hyvä ja ennen kaikkea sit saatiin toi tasoittava maali ja no, lopussa oli niin kun se jatkoilla molemmilla paikkansa ja rankkarit on rankkareita ja totta kai kaksi pistettä, niin pitää kiittää joukkuetta ja tästä on hyvä jatkaa huomiseen. Niin, Jokipojat on joukkueena ollut varsin terävässä iskussa tässä alkukauden. Kerro hieman hyvän alkukauden taustoista. No se on se tuo joukkue tuolla, että me valmentajat yritetään tukea ja totta kai meillä on erittäin hyvä kapteenisto, joka on saanut ton ryhmän jo aika pitkälle niin kuin yhtenäisessä ja ne tekee töitä joka päivä ja siellä on todella tavoitteellisia pelaajia meillä tossa, että noista muutama varmaan vuoden kahden sisään pelaa liigassa ja hyvä niin, mutta matkaa alussa, että töitä pitääkin tehdä ja. Mutta ollaan nyt tästä hetkestä tyytyväisiä, kun saatiin ne kaksi pistettä. Niin, viittasit tuossa jo huomenna kovaa kiekko Vantaa vastassa. Mitä eväitä tänään sitten tästä ottelusta viedään sinne Vantaalle? No totta kai tuommoinen sitkeys pitää olla, mutta kyllä meidän pitää pystyä tuo jalkanopeus, niin huomenna pitää olla vähän liukkaampi jalka. Tänään totta kai me matkustettiin, bussijalat on myytti, että ei sen taakse mennä, mutta pitää meidän olla niin kuin terävempiä. Sitten vähän kamppailupelissä, me oltiin tänään vähän arkoja. Taklaukset kuuluu jääkiekko, niin pikkusen oltiin niissä jäljessä. Selvä. Kiitokset ja Jahka Joensuuhun asti pääsette, niin viekää terveisiä. Viedään. Kiitos. Kiitos. Haastattelupisteellä mies vaihtunut nyt täällä Jokipoikien kapteeni Esa Lehikoinen.
Jouni Varis kehui kapteenistoa tuossa äsken. Ota heti siitä vähän kiinni. No jaa, hyvä nousu tuolta tuli. Rankeilla voitto, tosi pitkä päivä ollut. Ehkä siinä saatiin pumpattua äijille matkan aikana, että alusta asti pitää olla hereillä. Niin kuten Varis sanoi, niin joukkueen kapteenisto on kuulemma kiittäminen. Kuinka suuri rooli kapteenilla on siihen, että jokipojat on tällä hetkellä kauden alussa ja näin kovassa iskussa? No ei siinä isompaa esimerkkiä koittaa näyttää ja vähän potki persille välillä, jos siltä näyttää. No mitä nyt tänään sitten yö vastassa ja huomenna Vantaalla, niin mitä nyt tapahtuu tämän ottelun jälkeen? No ei, hyvät palauttelut ja huomenna ei ainakaan tarvi niin pitkään istua bussissa, niin vähän freshimpänä ehkä pääsi. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Nyt on taas mies vaihtunut täällä, Tuton päävalmentaja Miika Elomo. Kova matsi, päällimmäiset tunnelmat. No meiltä kauden paras peli, ihan ehdottomasti. Vastus oli myös kärkiluokkaa ja rehellisyyden nimissä, niin oltaisiin varmaan tänään ansaittu se täydet 3 pinnaa, mutta jääkiekko on tämmöistä, ei oltu tehokkaita. Ehkä annettiin alta 5 paikkaa vastustajalle. Oli tosi tyytyväinen tuohon esitykseen ja tärkeä pinna. Hymyilyttää, että se 3 ei tullut tänään, eikä edes 2, mutta pelin taso ja viisikko, tiiviys ja 3 ketjulla, niin erittäin, erittäin tyytyväinen. Selvä. Mitä nyt Aki Juusela tullut rosteriin mukaan, tuttu mies, mitä olet Akin panoksesta mieltä? No kyllä hän tekee minkä joukkueen tahansa vahvemmaksi ja meille tuttu kaveri. Ja yksi syy siihen, että pelataan paremmin, niin tietenkin Jusu ja sitten Salmisen tulo, että sehän on ihan selkeää, että joku joskus väittää, että ei vaikuta, että pelaajia on pois, mutta kyllä se vaikuttaa, että jos me hypätään askiin, niin joukkue heikkenee varmasti. Se on parempi, ettei me hypätä. Kiitoksia Miika. Yes, kiitos. Ja nyt täällä edessäni Juho Mäkelä Tutosta. Juho, kerro nyt ensin miettetila ottelusta. Ei mitään, tiukka matsi, rankkareilla tukkaa, ei siitä sen enempää sitten. Niin, lyhyestä virsi kaunis. Kyllä. Sulla on henkilökohtaisesti kausi lähtenyt aika kivasti käyntiin. Mitä tuumit tästä? Mistä sellainen vire on löytynyt? No en mä oikein tiedä, mistä se tulee, mutta ihan kiva, että on tullut onnistumisia. Toivottavasti jatkuu, että tulee vielä jatkossakin. Niin, millainen joukkue Tuto mielestäsi tällä kaudella on? Kyllä meillä on aika vahva nippu taas, että ei sitä pitäisi olla huolta. Asia kunnossa, kiitoksia. Kiitos.